rakassaan yhä uudelleen. Joku tämmönen säe on mulla soinut tässä viime päivinä mielessä, kun mä oon ajatellut tätä teidän kevätjuhlaa ja ajatellut edessä olevaa teidän lomaa. Joku on sanonut, että loma maistuu mansikalta ja jätskiltä. Se tuoksuu saunalta ja makkaralta ja lomalla on aikaa tehdä sellaisia asioita, jotka tuntuu mukavilta. Ei tarvitse herätä aikaisin aamulla. Ja tänään mä tahdon onnitella teitä opettajia ja oppilaita siitä, että nyt teidän ansaitsemanne pitkä, ihana loma alkaa. Ja erityisesti haluan onnitella teitä ysiluokkalaisia, jotka olette saaneet elämässäni nyt jotain valmista aikaa, että päätätte peruskoulun ja suuntaatte uusiin haasteisiin, kuka lukioon, kuka ammattikouluun, joku kenties jo työelämäänkin. Mutta haluan onnitella teitä myös kasiluokkalaiset. Teillä on edessä mieliin painuva rippikoululeiri, yksi sellainen elämän kohokohtia tämän kesäloman aikana. Ja haluan onnitella myös teitä seiskaluokkalaiset. Te olette selvinneet eka vuodesta yläasteella ja toivon mukaan ensi vuonna on helpompi tulla tähän jo tutuksi käyneeseen kouluun. Jokainen elämän päivä on kuin tyhjä paperi, johon me eri valinnoilla, omilla valinnoilla kirjoitetaan sitä omaa elämän tarinaa. Se mitä me valitaan tänään, se vaikuttaa miltä se meidän tarina ehkä vuosien päästä näyttää. Jokainen meistä, etenkin te ysiluokkalaiset, tarvitsette nyt elämässä kurjeen, joka kuljettaa teitä elämän merellä eteenpäin. Tuo purje voi olla terve kunnianhimo, vastuuntunto, kilpailuvietti, halu oppia uutta, kokea uutta. Mikä tuo sinun purjeesi lieneekin, tarvitset hyvän purjeen elämän merellä. Sillä varmasti sinä ja te nuoret haaveilette joskus tästä. Omasta kodista, omasta puolisosta, jota voi rakastaa, jota voi saada, jolle voi antaa rakkautta. Omista lapsista. Turvapaikasta elämän meren tuulia ja myrskyjä vastaan. Mutta että tämä haave joskus toteutuisi mahdollisimman sellaisena rikkaana ja antoisana, niin sitä ennen sä tarvit vielä monta kertaa kynän. Ei nämä peruskoulun kokeet, mitkä nyt keväällä hoidettu, ei ne ollut viimeiset. Eikä tämä ollut varmaan useimmilla teillä viimeinen päästötodistus. Vielä on monia asioita elämässä opittavana, taitoja opittavana, joiden jälkeen te olette valmiimpia tarttumaan siihen haasteeseen, jonka edellä näette. Ja siksi on hyvä oppia elämässä myös erottamaan siitä oleellista, että näkisi sen oleellisen. Joskus on asioita, joita pitää elämästä ikään kuin karsia pois. Nyt tämä minunkin kynäni näyttää enemmän kynältä. Turhat asiat on hyvä joskus laittaa sivuun, ne vie vaan voimia oleelliseen. Sitten sieltä takaa paljastuu se oleellinen. Sehän on risti. Ja sen takaa paljastuu Jumalan armo ja rakkaus. Nämä voi tuntua vähän sellaiselta pastorin korulauseilta ja sanoilta, mutta Jumalan armo ja rakkaus on sellaisia asioita, jotka ihan oikeasti antaa meille joka päivä mahdollisuuden alkaa alusta kirjoittamaan sitä elämän tarinaa. Vaikka
vaikka se edellinen päivä olisi mennytkin vähän niin kuin Metsähallituksen puolelle. Mä voin kuitenkin niin kuin ne virheet Jumalan armon avulla pyyhkiä pois aloittaa alusta. Ja se Jumalan armo ja rakkaus on se purje, joka puhaltaa sinne lempeästi ja rohkaisevasti minuakin eteenpäin. Että mä lannistu, jos en onnistukaan kaikissa tavoitteissa. Se Jumalan armo ja rakkaus auttaa myös siellä perhe-elämässä sitten ja ihmissuhteissa joskus. Ja auttaa tavoittelemaan ja pyrkimään eteenpäin. Mä toivon, että tämä armo ja rakkaus voisi kannatella teitä ysiluokkalaisia ja meitä kaikkia elämässä ja nyt alkavalla kesälomalla. Laitetaan kädet ristiin. Kiitos rakas taivaan Isä siitä, että me ollaan saatu käydä tänä vuonna tämä kouluvuosi loppuun ja sä oot antanut meille ja opettajille kuin oppilaillekin siihen voimia. Siunaa alkava kesäloma ja kanna meitä lomalla ja elämässä armollasi ja rakkaudellasi. Aamen.
Loppuvuoden päättyessä on aina tilinteon aika. Te oppilaat olette puurtaneet oman koulunkäyntinne parissa ja me opettajat olemme tehneet työtämme ja pyrkineet myöskin parhaimpaamme. Meillä normaalin koulutyön ohella on ollut tehtävänä tänä talvena työstää kaikkien Astolan opettajien kanssa kuntaan uusi opetussuunnitelma, joka tulee käyttöön kokonaisuudessaan ensi syksynä. Koulu elää ja koulut tässä kunnassa, niin kuin koko valtakunnassa, elävät opetussuunnitelman mukaan. Koulua pidetään paikkana, jossa opitaan sivistystä, tietoja ja taitoja. Koulua pidetään myöskin psyykkisen ja sosiaalisen kehittymisen paikkana. Eri aikakausilla koulu on korostanut erilaisia tietoja ja taitoja riippuen yhteiskunnan kehitysvaiheesta. Tänä päivänä korostetaan lukemisen ja kirjoittamisen taitoja, matemaattis-luonnontieteellisiä kykyjä ja tärkeänä pidetään myöskin aktiivista kansalaisuutta, tiedonhankinnan taitoja sekä kommunikointi- ja yhteistyötaitoja. Kaiken tämän lisäksi koko elämän hallinnan ja arjessa selviämisen opettamista odotetaan koululta. Samalla kuitenkin korostetaan jokaisen yksilön osaamisen kehittämistä kunkin kykyjen ja taitojen mukaan. Onneksi lahjakkuus on ominaisuus, jonka joka ainut meistä omaa. Lahjakkuuden tutkija professori Kari Uusikylä toteaa, että nykyisin suositaan lahjakkuutta, joka näkyy suorituksina ja tuloksina. Hän muuten oli kuluneella viikolla jonain aamuna aamutelevisiossakin puhumassa tästä lahjakkuusasiasta. Hänen mielestään nykymaailmassa ovat kaikkein huonoimmassa asemassa ne, joiden lahjakkuutta ei ymmärretä. Heitä voidaan pitää omituisina, ehkä vähän kiusallisinakin haaveilijoina, koska he ovat luovia. Ja meidän asennoitumisestamme johtuen he hyvin usein kätkevät lahjakkuutensa ja vetäytyvät harmaan massan hiukkaseksi. Eivätkä edes halua kehittää ja kehittyä erityislahjakkuudessaan. Näin toteaa Uusikylä. Toivottavasti kenellekään teistä ei ole käynyt niin. Käyttäkää kaikkia lahjojanne jatkossa epäitsekkäästi ja myöskin yhteiseksi hyväksi luovuuden ja inhimillisen elämän alueella. Hyvä elämä edellyttää viisautta ja lahjakkuus on vain yksi muu siitä. Te 9-luokkalaiset olette lähdössä ponnistelemaan omienne lahjojenne kanssa uusille tantereille. Hyödyntäkää siellä sitä, mitä olette tässä yhteisössä 3 vuoden aikana saaneet. Mikään tästä eteenpäin ei ole itsestään selvää. Onnea ja siunausta matkaan. Te 7- ja 8-luokkalaiset palaatte tänne harjoittelemaan ja toivottavasti ensi syksynä on lisää viisautta käyttää omia lahjojanne yhä enemmän myöskin yhteiseksi hyväksi. Ottakaa jokainen rohkeita askeleita omien vahvuuksien kehittämisen suuntaan. Kiinalainen sananlaskukin sanoo, jos mietit seuraavaa askeltasi liian pitkään, saat viettää koko elämäsi yhdellä jalalla seisten. Ja se ei välttämättä tunnu mukavalta. Uusia askelia on ottamassa meidän talostamme myöskin lehtori Ulla Käytty, jota olemme saaneet vielä lainata kuluvan talven ajan. Kiitos siitä. Toinen meidät jättävä opettaja on Hanna Kaikkonen, joka on 2 vuoden ajan tehnyt työtä kanssamme. Kiitos sinulle, Hanna, siitä ja onnellista tulevaisuutta Pohjois-Suomessa.
Me muut toivottavasti tapaamme syksyllä lomasta virkistyneinä. Sydämellinen kiitos koko kouluyhteisölle, teille huoltajat, koulun yhteistyökumppanit ja koulutyön tukijat kuluneesta lukuvuodesta. Virkistävää kesälomaa teille kaikille.
Niin, näin se aika kulkee jäätelöautosta kohtalotangoon tai päinvastoin, mutta vaan meitä selvästi hymyilytti tämä viimeinen ilmastoteko. Meitä sen aikakauden lapsia ei ollenkaan suorastaan haltioissaan. Kiitos teille. Sitten päästään yhteen tärkeään kohtaan meidän ohjelmassa, ja se on 9-luokkalaisten päättötodistusten jakaminen. Se on tärkeä osa ohjelmaa, koska se on se paperi, jolla elämässä sitten tästä eteenpäin mennään. Ja sitten niitä tulee, niin kuin Juha Sahamies kertoi, niin niitä tulee matkan varrella sitten todennäköisesti lisää. Mutta nyt lähdetään tällä. Kaikki ovat parhaansa tehneet ja toivottavasti voi olla tyytyväinen myöskin itseensä. Ja perinteiden mukaan se tapahtuu niin, että minä pyydän tänne luokanvalvojan yhden kerrallaan ja hänen kanssaan sitten todistukset ja kuka jaamme ja avustaa, mitä avustaa sitten Tapio Heino. Ja ensimmäisenä 9a Sanna Aivola ole. Aino Harjula.
9E, sulla käytty. Sitten 9 Marja-Leena Taipinen. Sydämelliset onnittelut teille kaikille. Seuraavaksi me jaamme stipendejä, joita olemme saaneet lahjoituksina eri järjestöiltä ja yhteisöiltä. Niistä mitä parhaimmat kiitokset. Ne ovat sellaisia kannustuksia, jotka auttavat ja antavat lisää voimaa jaksaa tätä puurtamista tehdä, ja oppilaat saavat siitä myöskin konkreettista näyttöä niistä ponnisteluista, joita he ovat sitten täällä tehneet. Paljon toki haluttaisiin vielä palkita lisää, mutta me elämme aina sen mukaan, mitä me lahjoituksia saamme, ja jonkun verran koulun omia stipendejä sitten myöskin mukaan. Ja toimimme sillä tavalla, että 9-luokkalaisten stipendit jaetaan täällä, tässä tilassa samalla nyt, mutta samalla luen aina 7. ja 8. luokan mahdolliset stipendien saajat, ja he saavat ne stipendit tuolla luokassa sitten todistusten jaon yhteydessä tämän tilaisuuden jälkeen. Mä pyydän avukseni Ossi Nummelaa. Saadaan sutjakasti tämä tästä hoitumaan. No niin. Nastolan kunta haluaa lahjoittaa aina 7-9 kouluille Nastolan historian muistuttamaan kotiseudusta, kunkin koulun tai kummankin koulun
parhaasta päättötodistuksesta. Ja parhaan päättötodistuksen tänä keväänä on saanut Anniina Saukko 9A. Ei anneta sulle nyt koko sylillistä siihen syliin, polvet puutuu saattaen tämän. Pienen osan otat sitten vaan sinne 3 paksua teosta. Siinä läksyä pitkäksi aikaa. Oikein paljon onnea ja menestystä jatkossakin. Sitten sen jälkeen jokaisen luokan, 9. luokan parhaat keskiarvot saavat koulun opettajakunnan lahjoittaman tai koulun lahjoittaman stipendin. Ja mä luen ne teidät kaikki tästä nyt kaikki luokat järjestyksessä ja pyydän, että sitten sen jälkeen tulette tähän kaikki hakemaan Ossilta tuon kirjekuoreen. Anniina Saukko 9A, Anne Taipale 9B, Kamilla Koikolainen 9C, Tuukka Uimonen 9D, Sanna Nylund 9E, Mikko Perttola 9F. Sitten olemme saaneet LC Nastolalta stipendin. Lahjoitajathan aina toivovat tiettyjä edellytyksiä tai asettavat toiveita, minkälaiselle opiskelijalle stipendi annetaan. Ja LC Nastolan stipendissä toivotaan, että sen saisi hyvin menestynyt, ulospäin suuntautunut ja myönteinen 9-luokkalainen. Ja näitä päätöksiä sitten opettajakunnan kanssa veivataan ja väännetään ja mietitään ja pohditaan. Ja tänä vuonna olemme päätyneet oppilaaseen 9D-luokkalaiseen Joni Huovilaan. Sitten LC Nastolan leidit ovat lahjoittaneet 3 stipendiä, joista 2 on taito- ja taideaineissa hyvin menestyneelle ja 3. on toivottu sellaiselle oppilaalle, joka on koulussaan selvästi parantanut koulumenestystä. Ja mä toivon, että me huomioidaan, täällä tulee muitakin sellaisia stipendejä, ja ennen kaikkea 7. ja 8. luokkalaiset huomioivat sellaisen asian, että tavoite ei ole aina palkita vaan parhaita, vaan tavoite on palkita myöskin niitä, jotka ovat päässeet niissä askelissaan eteenpäin. Näistä stipendeistä nuo taito- ja taideaineissa menestyneitä Roosa Silaste, Mikko Räsänen ja sitten tätä koulumenestystä parantanut ihan huikeasti Matias Luoto.
Sitten tähän väliin 7. ja 8. luokan luokka-asteen oppilaille luen tässä sellaiset oppilaat, jotka ovat saaneet koulustipendin, ovat kummankin luokka-asteen tyttö ja poika, jotka ovat menestyneet hyvin, eli parhaat keskiarvot. Ja he saavat siis stipendinsä tuolla ylhäällä, mutta 7-luokkalaisista kaikkien luokkien paras Marja Nylund 7F ja pojista Santeri Kärki 7F. Luokkalaisista Reetta Soini 8B, Aleksi Koskinen 8A. Sitten Pelastakaa lapset ry on lahjoittanut meille perinteisesti myöskin stipendejä, ja heidän toiveensa on 2 sellaiselle oppilaalle, jotka ovat myöskin kohentaneet, yleisesti ottaen kohentaneet koulunkäyntiänsä huomattavasti, merkittävästi. Ja tänä vuonna opettajakunnan päätöksellä ne stipendit saavat Jani Menna 9F, Pitsa Jääskeläinen 9G. Sitten MLL Nastolan osasto lahjoittaa stipendin. MLL tukee meitä aina joka kouluvuosi tukioppilastoiminnalla, josta me sitten taas me aikuiset täällä saamme suurta apua ja hyötyä, kun saamme joukon oppilaita, jotka auttavat meitä monissa asioissa, erilaisissa järjestelyissä, tilaisuuksissa, juhlissa, tapahtumissa ja sen lisäksi sitten siinä, että meillä kaikilla on turvallista ja hyvä olla ja seiskoilla on mukava tulla ja niin edelleen. Ja tällaisesta toiminnasta tunnustusta on saanut Jere Rapo 9E. Sitten Villähteen Marta on lahjoittanut kotitalousopinnoissa menestyneille. Ja tässä on nyt 8-luokkalaisista, hän saa stipendinsä siellä luokassa, Kati Kannala 8B ja 9-luokkalaisista Marjo Paaso Rantala 9D. Sitten edelleen näitä kotitalouden erikoistipendejä. Kirkonkylän Martoilta olemme saaneet lahjoituksen kotitaloudessa lahjakkaalle tytölle ja pojalle. Ja nämä ovat nyt päätetty antaa 7- ja 8-luokkalaisille ja saavat siis tuolla luokassa. Eli Krista Kivistö 8D ja Tuomas Törmä 7A. Ja vielä yksi kotitalouteen liittyvä stipendi, Nastat Martat, kotitalouteen innostuneelle, kiinnostuneelle, koukkuun jääneelle. Olemme saaneet jo usean vuoden ajan lahjoituksena sen kakkulapion ja penninkirja ja keittokirja. Se on hyvä. Saara Hiltunen 9A.
Sitten oppilaskunnan stipendejä. Oppilaskunta on tehnyt ihan oman päätöksen ja sellaisille oppilaille, jotka ovat rehtejä ja ulospäin suuntautuvia. Ja tässä on eri luokka-asteitten, eli taas 7 ja 8 saavat olla ylhäällä ja ysiläiset pyydän sitten tulemaan tähän. Noora Hietanen 7F, Otto Humalajoki 7C, Pinja Puro 8F, Petri Rönkä 8F, Laura Tanskanen 9D, Tomi Leino 9F. Sitten tukioppilaiden päätöksiä. Tukioppilaat ovat jakaneet stipendejä, valinneet meidän joukostamme sellaisia, jotka he katsovat, että ovat reiluja ja kannustavia, siis reiluja ja kannustavia muita oppilastovereita kohtaan. Ja tässä myöskin samoin 7F:ltä Iida Venäläinen, 7A:lta Edvard Kempinen, 8B:ltä Elina Aulinen, 8C:ltä Markus Kontiainen saavat luokassa stipendinsä. Ja 9-luokkalaisista Suvi Simula, Tero Sievänen, molemmat 9D. Sitten valtakunnallisessa metsälisäkilpailussa olemme myöskin olleet mukana ja siellä koulun parhaiten menestynyt Roosa Silaste 9B. Sitten Fair Play, reilu peli, Koululiikuntaliiton mitalli reilusta pelistä, urheilullisesta, hyvästä suorituksesta, hyvästä selviytymisestä tässä talossa, miellyttävästä yhdessäolosta. 9B Iina Komonen, 9E Lauri Ojala. Ja sitten Pohjolan Norden ruotsin kielen erityispalkintoja saamme myöskin aina Pohjolan Norden yhdistykseltä. Ja niitä pyydän nyt sitten 9-luokkalaisista noutamaan Saara Hiltunen, Anne Taipale, Kamilla Hoikolainen ja Minna Hiltula. Onnea kaikille stipendien saajille ja todella sydämellinen kiitos kaikille lahjoittajille. Mutta tärkeitä asioita meille. Sitten meillä on vielä tässä oppilaan puheenvuoro, jonka käyttää Roosa Silaste, ole hyvä. Moni varmasti muistelee mahtavia yläasteaikoja vielä vuosikymmenienkin jälkeen. Remontti valmistui sopivasti juuri meille ja pääsimme jo 7 puolivälissä uuteen hienon uusittuun Kukkasen kouluun. Koulutyötä on myös piiristänyt koulun järjestämät hauskat tapahtumat ja retket. Ennen kuin astun tästä rakennuksesta päättötodistuskourassa juhlimaan peruskoulun loppumista, tahtoisin sanoa pari kiitossanaa koko koulun henkilökunnalle. Kiitos kaikille opettajille, jotka ovat jaksaneet meitä yseä varsinkin tämän viimeisen vuoden ja erityisesti levottoman kevään. Ja hatunnoston arvoista on myös hyvin toteutettu koulutus jatko-opintoja elämää varten. Keittäjille suuri kiitos, koska olemme saaneet hyvän ja täyttävän ruoan joka päivä. Siistijät ovat huolehtineet koulun siisteydestä ja talonmies on pitänyt paikat kunnossa sekä koulusihteeri on pitänyt huolen kaikista papereista ja oppilaiden asioista. Kiitos myös heille. 8 ja 7. Teillä on vielä vuosi tai pari yläastetta jäljellä.
Ottakaa siitä kaikki ilo irti ja yrittäkää selvitä ilman meitä lähtevien yseen, vaikka tiedän siitä tulee vaikeaa. Lopuksi haluan toivottaa kaikille Suvivirren merkeissä erittäin hyvää kesää ja pitäkää hauska loma. Kiitoksia Roosa. Ja nyt 9-luokkalaiset ovat eilen toivoneet sellaista, että kun perinteisesti he aina tästä juhlavieraina poistuvat ensiksi, niin he toivovat, että me muut istumme, emmekä saata heitä seisallaan, koska he ovat sitä mieltä, että he näkyvät vähän paremmin, kun me muut istumme siististi paikallamme. Ja me toki toteutamme heidän kunniavieraiden toivetta ja istumme ja lähetämme heidät kotiluokkiin saamaan vielä tuon meidän kevättiedotteen ja sitten sen jälkeen meidän muut oppilaat myöskin kotiluokkiin sitten saamaan todistuksia. Kiitos kaikille ja hyvää kesää.